Jännä video. On. Minkälainen? Semmonen hieno ja jännä. Hieno ja jännä. Oho! Sulla on vettä lattialla nyt, anteeksi. Mikä? Toi. Ota hetki. Joo. Se toi tolppa. Oho. Joo. Häh? Joo. Joo. Häh? Joo. Ui! Ui! Hyi! Hyi! Mikä se oli? Anna pulumit. Anna pulumit. Minkä kokoiseen sitten sä haluat mennä niin kuin se 80. En mä pääse sitä. Ja varo kierre kuvaamaan. Koska? Mä kuvaan koko ajan. Oon ehkä vähän taakse. Tai Voit mä mennä tällä? vähän. Et. Ihan seisomaan. Mäkin seisoin. Niin, mut se on kato sää. Mitä ero mulla? Häh? Tää on liukas. Niin mä sanoin. Se on hauskaa. Joo, tosi. Ihan pystyssä vaan. Se on helppoa. Tosi. Tuntuu, että räsähtää kohti. Oi, vaikka sun vatta. Ei kun se olisi. Se on hauskaa. Tosi, mä en tykkää. Buu. Nyt sä putot sieltä näet. Et hyppää sit alas sieltä. Mä tuun alas. Et tule. No, mihin asti mun pitää mukaan kävellä? Kuuselle asti. Mihin? No tuolla lähimmälle kuuselle. Hyppää sinne pusikkoon sitten. No, miten meni? Nyt se kuoli! Mä näen myös mua. Mitä? Mä näen! Voi! Irvinaama. Häh? Irvinaama. Kiitos. Mä halusin, älä tuu pois! Tuu sinne. No mistä sä näit? Kuka täällä on? No mistä sä näit, kun sä olit... Joo, kato. Ei sitä tullutkaan sitä. Kato hänen nyt kylmästä maasta. Se kuoli. Voi raukka. Taittu. Taittu. Mulla on housuissa. Kuvat sä vieläkin. Kuvaan. Iines, mitä sä teet? Hei. Laukkaa! Ja Ritan trapetsitaiteilu. Sirkushevosia ollaan molemmat. Oi! Nyt kohta se tippuu. Häh? Tää on pelottavaa. Mä puton nyt liikkeelle tonne. Miten kävi? Huonosti kävi, jalka meni poikki. Okei. Ei mitään vakavampaa. Mut täältä minä tulen! Syöks. Teillä on lahonnut lauta täällä. Kato. Eikö olekin näkyy? Nätti lauta. Mistä me mennään? Mitä me mennään?
ihan pieni vahinko. Kun piti vartilla katsoa mikä tässä on. Ei kai. Ei kai. Älä vaan sano, että meni sen päälle. Kyllä vain. Rojahti kakkan päälle. Oli se surullinen tarina. Sun home. Räppirau. Minä en tykkää hävitä. Jos loputoin kisoja.